Mutta mitäs tässä? Missä täällä on suora kulma? Tietää tää kulma. Se näkyy tästä on Halutaan tietää tän sivun pituus. Millä reikäluottajan suhteessa saa tietää tän pituus? Joo. Mitä suora kulma täällä? Vastaan niin viereinen. Eikö se ole tan A yhtä suuri kuin 1 jako F? Joo. 1 jako F. Joo, yhteismäisellä. Tänne ei ole ehkä tarkoitus olla kovin niinku semmonen tutoriaalmainen video. GMG. Onks Andrilla makkaa? Ja mikä Mulla on aina huomaton. Et saa. On nonchalant. Se nauru. Okei, nyt me saadaan tuolta joku lukuarvo. Mikä toi luku nyt tarkoittaa, kun me saadaan tuolta? Mitä lukuarvoa tuolta? Ei vittu rekaa. Joo, eli sulla on nyt tän pituuden täältä. Tän pituuden. Nyt kuinka kauas tukipuu on asetettava. Tai sitten jos ajatellaan, että me aletaan tästä kohtaa mittaa sitä, me aletaan mittaa tästä päästä sitä. Ja silloin se olisi 3 metriä, pituus 3 metriä tällä lampulla. Niin 3 metriä miinusta on vastaava. Eli otetaan se kirjastus, mitä vastaava. Nyt nää. No aina tulkinnan paranne, eli kokeessa pitäisi olla sitten. Nyt taitaa riittää. Se valuu vaan tuossa. Ei oo puolen häivää. Nyt on riittää. Syntyykö nää pois? Okei. Ota lapsia. Käydään niiden aineiden tunnilla niiden aineiden tehtäviä, mitä opiskellaan näistä. Sitten niitä tarvitsee käydä toisen tunnilla. Sentään tunnelmat. Kyllä se paikkaa. Ai et saa. Laita luokat. Laita luokat. Mä otan uuden. En mä luo. Ja nyt. Ei luu kiinni, opeta kiinni. Anna. Ei. Kiittäväinen. Aidot pois. Andri, ihan oikeesti, Andri, mitä sä teet? Voi leipää. Et varmaan. Välipalaa. Andri, ihan oikeesti. No, mutta nyt pitää ottaa tuolta pois ennen kuin se palaa. Andri, tule nyt. Mitä sä ihan oikeesti teet? Nyt pitää ottaa pois ennen kuin se palaa. Monte Cristo. Andri, ihan oikeesti. Syö vaikka koulun jälkeen, mutta Et syö. en syö ollenkaan. Tuu oikein nää koulun jälkeen. Nyt videolle terveisiä. Andri, sun vanhemmat suuttuu niin pahasti, kun ne ei saa niitä toastereita. Ei siksi, että sä oot ottanut niinku kokannut sen koulun. Kuvaatko sä vielä? Joo. Ei noin voi tehdä. Lopen